Hei, voisitko auttaa minua hetken? Totta kai, miten voin auttaa sinua? Haluan skannata tämän asiakirjan. En tiedä, miten tämä laite toimii. Ei hätää, tätä on aika helppoa. Ootko käyttänyt skanneria ennen? En ole koskaan käyttänyt skanneria. Aseta asiakirja tuohon lasille. Näin, onko oikeassa paikassa? Kyllä, asiakirja on hyvin paikallaan. Nyt sulje kansi varovasti. Selvä. Sitten painanko jotain nappia? Kyllä, paina tuosta vihreästä napista. Nyt laite näyttää valoa. Onko se normaalia? Kyllä, se on osa skannausta. Kauanko tämä kestää yleensä? Vain muutama sekunti. Valo sammui. Mitä seuraavaksi teen? Siirrä asiakirja pois lasilta. Missä näen skannatun tiedoston? Näytöllä näkyy kuvan esikatselu. Ahaa, täällä se on. Voinko tallentaa sen? Voit tallentaa USB-tikulle tai tulostaa sen. Mulla on USB-tikku mukana. Laita tikku tuohon porttiin. Nyt voinko painaa tallenna? Kyllä, paina tuosta kohdasta. Se onnistui. Kiitos paljon avusta. Ei mitään, ilo auttaa. Tämä laite oli helpompi kuin luulin. Yleensä näissä tiloissa on hyvät ohjeet myös. Kiitos vinkistä. Hauskaa päivää, Matti. Kiitos samoin, Anna. Hei, odotatko sinäkin ruokatoimitusta? Hei, kyllä, tilasin ruokaa netistä. Minäkin. Tosi kätevää, kun ei tarvitse lähteä kauppaan. Niinpä, mä asun tässä 3. kerroksessa. Minä taas 2. Usein kuriiri soittaa ovikelloa. Toimitetaanko tilaamasi tavarat aina ajallaan? Yleensä kyllä, mutta joskus pitää odottaa pitkään. Kerran pizzani tuli ihan kylmänä. Olin pettynyt. Soitin ravintolaan ja sain hyvityksen. Hyvä, että sait korvauksen. Minulle harvoin käy noin. Kuka toimittaa nyt sinun tilauksesi? Tänään tulee Woltin kuljettaja. Minäkin käytän usein Woltia. Toimii hyvin. Myös Foodora on ihan hyvä vaihtoehto. Oletko joskus käyttänyt Alepan kauppakassia? Kyllä, se on kätevä isoille ostoksille. Minusta kotiinkuljetus säästää paljon aikaa. Niin, ja joskus on mukava vain olla kotona. Erityisesti talvella ei tarvitse mennä pakkaseen. Oletko koskaan saanut väärän tilauksen? Kerran sain väärää jäätelöä, mutta oli sekin hyvää. Minulle tuli kerran kahvimaito normaalin sijaan. En huomannut heti. Yllätys aamukahvilla. Naurattaa. Kauanko yleensä odotat toimitusta? Noin puolisen tuntia. Tänäänkin pitäisi tulla pian. Milloin viimeksi tilasit kotiinkuljetuksen? Eilen illalla. Sateella ei tehnyt mieli lähteä ulos. Ymmärrän hyvin. Sadepäivinä kaikki tilaavat ruokaa. Näin juuri. Silloin voi kyllä olla ruuhkaa. Hei, onko tuo sinun kuriirisi tulossa nyt? Joo, taitaa olla. Toivotaan, että kaikki on mukana. Mukavaa iltaa, Mikko. Hyvää ruokahalua. Kiitos, Sanna. Toivottavasti sinun tilauskin saapuu pian. Moi, onpa täällä rauhallista tänään. Niin on. Tämä juhlasali tuo muistoja mieleen. Osallistuitko itse koulun näytelmiin täällä? Kyllä, olin mukana kevätjuhlassa 3. luokalla. Hauskaa. Minä esitin Satuhiiren kerran. Mitä esityksiä sinun koulussa oli? Usein lauloimme kuorossa ja näytimme pienellä lavalla. Yleisössä oli aina vanhemmat ja opettajat.
Muistan, kun mä jännitin runon lausuntaa kovasti. Sali oli silloin täynnä ihmisiä. Oliko teillä aina paljon koristeita? Kyllä, koristelimme seinät värikkäillä papereilla. Meillä oli joskus myös ilmapalloja ja kukkia. Naurattaa vieläkin, kun unohdin vuorosanani. Minulle kävi ihan sama, jäin aivan hiljaa lavalle. Opettaja antoi minulle rohkaisevan hymyn. Onko sinulla valokuvia niiltä ajoilta? On muutama kotona albumissa. Näytän joskus. Olisi hauska nähdä. Vanhoissa kuvissa on tunnelmaa. Mikä oli sinun lempiesityksesi? Pidin joulunäytelmästä, pukeuduin tontuksi kerran. Tonttulakki päässä ja iso parta. Kyllä, sisko nauroi partani takertui nappeihin. Lava täällä näyttää tänään niin pieneltä. Niinpä, silloin se tuntui valtavalta. Olisitko uudestaan mukana koulun esityksessä? Voisin olla, jos olisi yhtä hyvä porukka kuin ennen. Lasten esityksiä on ihana katsella. Niistä tulee hyvä mieli, paljon iloa ja naurua. Muistatko vielä laulun sanoja? Vähän ehkä, lauloimmeko yhdessä joskus? Ehkäpä. Kouvola on kuitenkin pieni paikka. Ehkä olemme samalla lavalla joskus seisoneet. Hei Sanna, käytkö usein tässä luontaistuotekaupassa? Moi Antti, käyn täällä melkein joka viikko. Pidän luomutuotteista ja hyvästä valikoimasta. Minäkin. Ostin viimeksi täältä luomuleipää. Suunnitteletko ruokalistan aina etukäteen? Kyllä, suunnittelen viikon ruuat sunnuntaisin. Teetkö sinä samalla tavalla? Yritän, mutta joskus ostan vain mitä sattuu. Se ei ole aina hyvä, silloin ruokaa menee hukkaan. Sama juttu ennen, mutta nyt teen ostoslistan. Kirjoitan ylös tarvitsemat ainekset puhelimeen. Aika kätevää, ehkä minäkin kokeilen sitä. Mitä ruokia suunnittelet tälle viikolle? Ajattelin tehdä kasviskeittoa ja uunilohta. Tarvitsen paljon kasviksia ja tuoreita yrttejä. Minä teen usein tomaattipastaa ja salaatteja. Syötkö usein lihaa vai enemmän kasviksia? Nykyään enemmän kasviksia, liha jää vähemmälle. Kokeilen uusia kasviproteiineja, kuten härkistä. Sama täällä, härkis ja nyhtökaura ovat hyviä. Oletko nähnyt, onko täällä uusia vegaanituotteita? Kyllä, tuossa hyllyssä on uusia pihvejä. Voimme katsoa yhdessä myöhemmin. Hyvä idea. Käytätkö joskus reseptikirjaa apuna? En usein etsin ohjeita yleensä netistä. Esimerkiksi Kotikokki ja Valio ovat suosikkeja. Minäkin käytän Valion sivustoa, siellä on hyviä ohjeita. Kauppa auttaa myös, kun kaikki on hyvin esillä. Täällä on aina tuoreita vihanneksia. Juuri niin, ja henkilökunta auttaa, jos tarvitsen. Nyt tiedän, miten suunnittelen paremmin ensi viikolla. Kiva kuulla. Jos haluat, voimme joskus kokata yhdessä. Kuulostaa hauskalta, Sanna. Sovitaan siitä pian. Hei, kiva nähdä sinua taas täällä salilla. Hei, hauska tavata. Oletko käynyt usein viime aikoina? Yritän käydä 3 kertaa viikossa. Se auttaa minua pysymään motivoituneena. Hyvä idea. Minulle motivaatio on joskus vaikeaa. Kuuntelen musiikkia treenatessa, se piristää. Minä katson usein treenivideoita puhelimesta. Onko sinulla oma treeniohjelma? Kyllä, personal trainer teki minulle ohjelman. Se tekee harjoittelusta helpompaa.
Mietin personal traineria myös. Mutta kokeilen ensin yksin. Ymmärrän, pidätkö jostain laitteesta erityisesti? Pidän juoksumatosta. Juoksen usein Helsingissäkin. Juoksen mieluummin ulkona kuin sisällä. Talvella on mukavampi olla täällä lämpimässä. Se on totta, talvella liikkuminen on vaikeampaa. Motivaatio vaihtelee vuodenajan mukaan. Aion kokeilla ryhmäliikuntatuntia ensi viikolla. Se kuulostaa hauskalta. Mikä tunti sinulla on? Body pump. Kaveri suositteli sitä minulle. Kävin kerran spinningissä. Oli rankkaa, mutta kivaa. Suosittelisitko spinningia aloittelijalle? Kyllä, mutta kannattaa ottaa rauhallisesti alussa. Hyvä vinkki, kiitos. Syötkö terveellisesti treenipäivinä? Pyrin syömään paljon vihanneksia ja proteiinia. Minäkin yritän syödä paremmin. Se auttaa palautumaan. Salilla käyminen on osa arkeani nyt. Tulen tänne töiden jälkeen, se rentouttaa. Minä käyn aamulla ennen töitä. Vau, aikainen lintu. Ehkä alan kokeilla sitä. Voimme joskus treenata yhdessä. Motivoidaan toisiamme. Se olisi mukavaa. Kiitos ideasta, Jari. Huomenta, onpa mukava nähdä sinut taas parkissa. Hyvää huomenta. Sinäkin käytät tätä pysäköintialuetta usein? Kyllä, joka arkipäivä matkalla töihin Helsinkiin. Minäkin. Onko sinulla kavereita, joiden kanssa jaat auton? Yleensä matkustan Matin kanssa, mutta tänään olen yksin. Minä käytän usein sovellusta löytääkseni kyyti. Se on kätevää varsinkin, kun junat eivät kulje hyvin. Oletko saanut hyviä kokemuksia kyydeistä? Kyllä, olen tavannut mukavia ihmisiä ja säästöä. Polttoaine maksaa nyt paljon, joten kimppakyyti on fiksua. Niinpä, lisäksi en pidä ruuhkissa ajamisesta yksin. Minäkin mieluummin juttelen kuin istun hiljaa autossa. Onko sinulla koskaan ollut outoja tilanteita kyytien kanssa? Kerran joku oli liian myöhässä, muuten kaikki hyvin. Minäkin odotin kerran puoli tuntia parkkipaikalla. Nyt sovin aina tapaamisajan tarkasti etukäteen. Hyvä ajatus. Itse tarkistan aina reitin ennen lähtöä. Miten löydät parkkipaikan aamuisin? Täällä usein täyttä. Tulopäivästä riippuu, maanantaisin on vaikeinta. Perjantaisin taas paljon helpompaa löytää paikka. Oletko huomannut, että täällä on uusia kylttejä nyt? Kyllä, uudet opasteet auttavat paljon pysäköinnissä. Ehdin itsekin parkkihalliin vain, kun tulen tosi aikaisin. Minä joudun joskus jättämään auton ulos, jos myöhästyn. Mutta yhteinen matka tekee arjesta mukavampaa. Aivan, pienet keskustelut piristävät aamuja. Oletko muuten kiinnostunut kahvista ennen matkaa joskus? Olis mukavaa juoda kuppi yhdessä parkkipaikalla. Sovitaanko vaikka huomenna kahvit ennen lähtöä? Hyvä idea. Tavataan 7:30 täällä. Sopii. Nähdään huomenna ja mukavaa ajomatkaa tänään. Kiitos samoin. Hauskaa työpäivää sinulle. Hei, voitko auttaa minua löytämään kulttuuririentoja? Totta kai. Millaiset tapahtumat kiinnostavat sinua? Pidän museoista ja taidenäyttelyistä erityisesti. Hieno juttu. Oletko jo käynyt kaupungin taidemuseossa? En vielä. Onko se lähellä tätä toimistoa? Kyllä. Taidemuseo on 5 minuutin kävelymatkan päässä. Kuulostaa hyvältä. Onko siellä nyt joku erityinen näyttely?
Kyllä, siellä on suomalaisen taiteen näyttely. Tykkään myös teatterista. Onko täällä esityksiä? On. Teatteri Aleksanteri järjestää komedian ensi-illan tänään. Ihanaa. Mistä saan lippuja teatteriin? Voit ostaa lippuja suoraan tältä infopisteeltä. Kiitos tiedosta. Käytkö itse usein teatterissa? Käyn silloin tällöin, erityisesti musikaaleissa. Musikaalit ovat hauskoja. Minkä musikaalin näit viimeksi? Viimeksi näin My Fair Lady täällä kaupunginteatterissa. Kuulostaa mukavalta. Minä taas pidän enemmän konserteista. Täällä järjestetään paljon konsertteja kesäisin. Onko joku konsertti pian tulossa? Kyllä, ensi lauantaina on jazz-konsertti puistossa. Jazz on lempimusiikkiani. Missä puistossa se pidetään? Puisto on aivan järven vieressä nimeltään Rantapuisto. Hienoa. Tuleeko sinne paljon ihmisiä yleensä? Kyllä, konsertti vetää monia paikallisia ja turisteja. Voinko saada esitteen tapahtumista? Tässä sinulle esite kaikista kulttuuritapahtumista. Kiitos paljon. Tämä auttaa todella paljon. Ole hyvä. Mistä päin olet muuten kotoisin? Olen kotoisin Turusta, mutta matkustan paljon. Turku on kaunis kaupunki. Sielläkin on hyvät museot. Kyllä, tykkään Turun taideelämästä ja tästä kaupungista myös. Mukava kuulla. Jos tarvitset apua lisää, kysy rohkeasti. Kiitos, nyt on paljon ideoita kulttuurivapaalle. Hei, oletko kiinnostunut älylaitteista? Hei, kyllä, minua kiinnostavat uudet teknologiat kovasti. Tämä showroom on todella hieno. Oletko käynyt täällä ennen? En ole, tulin tänne ensimmäistä kertaa tänään. Minäkin, tuo älykello tuolla näyttää hyödylliseltä. Niin näyttää, minulla on jo yksi, mittaan sillä askeleita. Hauska kuulla. Käytätkö sitä myös unen seurannassa? Kyllä, se kertoo paljon nukkumisestani. Ostin viime kuussa älylamput kotiini. Oikeasti? Toimivatko ne hyvin? Kyllä, voin vaihtaa valon väriä puhelimella. Kuulostaa kätevältä. Millä sovelluksella ohjaat niitä? Käytän Philips Hue-sovellusta. Se on helppo. Ehkä ostan myös sellaiset omaan olohuoneeseen. Entä oletko kokeillut älykkäitä kaiuttimia? Kyllä, meillä on Google Home keittiössä. Pyydän sitä laittamaan musiikkia, kun laitan ruokaa. Hauskaa. Minä käytän Alexaa aamuisin uutisiin. Oletko koskaan käyttänyt älykotilaitteita saunassa? En vielä, mutta haluaisin ohjata saunan lämmitystä puhelimella. Se olisi mukavaa. Ehkä tulevaisuudessa se yleistyy. Mistä kaupungista muuten olet? Olen Tampereelta. Tekniikka kiinnostaa siellä monia. Olen Helsingistä. Sielläkin testataan usein uusia laitteita. Onko sinulla jokin suosikkilaite täällä näytteillä? Tuo älyjääkaappi kiinnostaa minua. Siinä on näyttö ovessa. Niin, voit kirjoittaa muistiinpanot suoraan oveen. Ja se kertoo myös, milloin ruoka vanhenee. Teknologia tekee arjesta helpompaa. Niin tekee. On hauska kokeilla kaikkea uutta täällä. Ehkä ostan tänään uuden älylampun kotiin. Hyvä idea. Kokeillaan niitä yhdessä. Hei, onpa paljon lehtiä täällä kioskilla. Hei, niin on. Tykkäätkö lukea sanomalehtiä? Kyllä, luen melkein joka aamu. Ostan usein Hesaria tai paikallislehteä. Minäkin pidän Hesarin lukemisesta.
Joskus luen iltapäivälehtiä, kuten Ilta-Sanomat. Luetko lehtiä paperisina vai netissä? Yleensä ostan paperilehden viikonloppuna. Arkena luen uutiset kännykästä. Se on kätevää. Minusta paperilehti on mukava aamulla. Niin on. Tykkään nauttia kahvia ja lukea lehden. Luen usein myös aikakauslehtiä. Pidän erityisesti matkailu- ja sisustuslehdistä. Minä taas luen urheilulehtiä, esimerkiksi urheilulehtiä. Oletko koskaan lukenut Kotiliesi-lehteä? Kyllä, se on täynnä hyviä vinkkejä kotiin. Tykkään myös avata ristikoita lehdessä. Minäkin ratkaisen joskus sudokun. Miten usein ostat lehtiä kioskilta? Yleensä 2 kertaa viikossa. Joskus ostan myös aikakauslehden lahjaksi ystävälle. Hyvä idea. Lehdet ovat mukava lahja. Onko sinulla suosikkitoimittajaa? Pidän Anu Mustosen artikkeleista Hesarissa. Kirjoitukset ovat aina kiinnostavia. Minusta Markku Jokinen kirjoittaa hyvin urheilusta. Kuinka kauan sinulla menee lehden lukemiseen? Viikonloppuna luen hitaasti, ehkä tunnin. Arkisin minulla on vähemmän aikaa. Ymmärrän, on mukava jutella lehdistä täällä. Valitsen nyt uuden numeron. Hyvää lehden lukua, mukavaa päivän jatkoa. Kiitos samoin sinulle. Hei, onko tämä sinun ensimmäinen päiväsi täällä? Hei, kyllä, tänään aloitin. Olen vähän jännittynyt. Ei hätää, minäkin olin ensin hermostunut. Ai, sinä olet ollut täällä aiemmin. Olen käynyt täällä jo 3 kuukautta. Mitä opiskelet täällä? Opiskelen tietokoneita ja suomen kieltä. Se kuulostaa kiinnostavalta. Onko se vaikeaa? Aluksi oli vaikeaa, mutta nyt se on jo helpompaa. Minäkin haluan opiskella suomen kieltä paremmin. Keskuksessa on paljon hyviä kursseja. Näin paljon ilmoituksia seinällä. Opettajat ovat ystävällisiä ja auttavat paljon. Haluaisin oppia käyttämään tietokonetta töissä. En osaa vielä hyvin kirjoittaa sähköpostia. Voit harjoitella täällä tietokoneluokassa. Hyvä idea. Onko sinulla suosikkikurssia? Pidän erityisesti keskusteluryhmästä. Ehkä liityn siihen myös. Miten saan tietoa kursseista? Voit kysyä opettaja Marikalta tai katsoa netistä. Onko täällä myös kielikahviloita? Kyllä, torstaisin on suomen kielen kahvila. Hienoa. Rakastan kahvia ja uusia ihmisiä. Moni oppilas käy siellä ja juttelee yhdessä. Meinasitko jatkaa opintoja myöhemmin? Kyllä, haluan oppia lisää ammatistani. Mikä on sinun ammattisi? Olen sähköasentaja. Entä sinä? Olen sairaanhoitaja, mutta haluan kehittää osaamistani. Sairaanhoitajan työ vaatii paljon oppimista. Niinpä, opin mielelläni uusia asioita terveydestä. On mukava jutella kanssasi, tsemppiä opiskeluun. Kiitos, nähdään taas kurssilla tai kahvilassa.